Terve, Raija. Ja tämä on lähellä mitä beachia? Tämä tuli Bungalo beachia, niin... Jane Hall. Jane Hall. Eli Gambia. Ja kotuuko tämä? Kolmas päivä vai? Mitä tarkoitan? Kolmas joulukuuta, joo. Voimme tähän selostaa, mitä me näemme aina. Meri, atun. Että me ollaan uitu tuota meressä. Paljon on niitä lintuja tässä. Arvoisen perheen perusun myöskin kentilevät ympärillä. Tuolla päin meillä on kirjasto. No joo, sieltä päin on. No on siellä kalaa ihan tuolla. No niin, tuommoinen saputka äiteellä, mikä se on? Kultakintenä kattarapuja. Oho. Ja äänellä on varrakuuta, katsokaa. Tämmöisellä tomaattisossörfelissä. Ja miltäs kuntakin ne maistuu? Kärpäset ainakin tosi etitän. Hyvä, hyvältä maistuu. Ei ole kyllä pippuria. No sehän on ihan eri maailmasta kuin Intia. Siinä tyytyväisenä aterian jälkeen. Paikka oli Fii Kuntakinten. Mitä on nyt ikuiset videolle. Ja musaakki kohta tulee.
sitten pärjätään.